nyt Nestori? Ei paikalla sinne jo niin. Elmeri, missä sinä taas vihkastelet? No niin, hyvää iltaa kaikille Iltasadun ystäville. Mä ajatteltiin tässä näin, että kun on epäilty, että onko tää joulupukki niin kuin olemassa, niin sitten mun kaveri pyysi tänne näin itse joulupukin. Eli täällä on nyt joulupukki kertomassa teille iltasatua. Ei suinkaan kukaan tuolta Taru Sormusten herrasta Gandalfi, vaikka silläkin on tällainen niin kuin, valkoinen parta ja sitten myöskin tällaiset hiukset. Ihan joulupukki tuli kertomaan teille iltasadun. Ja tehän varmaan huomaatte, että Tarmo tuolla noin pitelee Tarvos joulukalenteria ja on pukeutunut Kailon rentiksi tähän Tarvos henkeen. Ja joulupukkikin otti tämän valomiekan mukaan, koska ei koskaan tiedä, että kuka tulee tuolla pimeällä kujalla vastaan. Ja Linnanmäen luppakarva, hänhän sai tietysti vuoden rannekkeet tuonne Linnanmäelle. Ja Porvoon pupu sai joululahjaksi kilon porkkanoita, eli siinä nyt ainakin viikoksi riittää syömistä. Ja sitten Tapsa sai kaiken näköisiä joululahjoja. Ja varmaan tekin saitte siellä joulupukilta kaiken näköisiä. Nyt kaikki rupeat tässä luettelemaan, koska tässä on ollut aika kiireinen ilta. Ja jos te ihmettelette, että mikä toi musiikki on, joka soi tuosta taustalla, niin se on Sauki ja Pikkuoravien tällainen joululevy. Se on erittäin hauskaa ja hyvää musiikkia. Sopii hyvin tähän jouluun. Ja se iltasatu. Mä ajattelin, että me tehdään tällainen niin kuin iltasatu, mikä niin kuin jatkoa tälle Tiarnapojille. Ja sitten se on myöskin yhdistetty tällainen, niin kuin joulusatuun kuuluu, tällainen paljastus joulupukista. Ja ne, jotka ei halua menettää yöuniaan, niin älkää katsoka tätä loppuun, koska tämä satu on aika jännittävä. Ja se alkaa sille, että tässä Tiarnapojissa muistatte varmaan, niin ne meni sitten tappamaan ne kaikki poikalapset. Ja sen vuoksi, niin kuin mä ajattelin, että se on vähän liian jännä, mutta näin ei tietystikään tapahtunut. Eli se yritti tietysti tappaa sen Jeesuslapsen, mutta onneksi sitten kävikin niin onnellisesti, että se pääsi sitten pakenemaan sinne niiden itämaan tieteen kanssa. Ja sitten sen jälkeen, loppuhan on historiaa, minkä voi lukea. Ja sitten sen kunniaksi vietetään tätä viattomien lasten päivää. Ja esimerkiksi nämäkin kaverukset on tässä näin viettänyt nyt jouluaattoa ja avanneet jo kaikki lahjat. Ja sitten tietysti sieltä tuli kaiken näköistä tarvoskamaa ja katsottiin sitten yhdessä Lumiukkoa ja sitten katsottiin myöskin tarvoselokuvia. Ja varmaan mennään katsomaan yhdestään seuraava Rogue One. Ja Tarmokin söi sitten ihan hyvällä ruokahalulla, vaikka silloin toi naamari päässä, niin söi joulupuuroa. Ja sitten meillä oli myöskin kinkkua ja kalkkunaa ja sitten oli lohta ja muuta tällaista näin. Ja sitten tietysti tää Porvoon pupu niin tykkää hirveästi porkkana laatikosta. Ja sitten tämä Linnanmäen luppakorva, niin se söi kaiken näköisiä, mitä noi luppakorvat syö. Ja sillä oli ihan sellainen hieno puruluu tosta kinkusta ja sitten meillä oli myöskin sellaista metsopataa siinä. Joo, ja sitten tämä loppuhuipennus tähän satuun. Niin kaikki ovat kyselleet, että kuka on mahdollisesti tämän joulupukin isä, tai kuinka vanha joulupukki on. Niin nyt ne, jotka haluavat säilyttää salaisuuden, niin älkää katsoka tätä videon loppua. Koska nyt tulee
salaisuus, mikä yhdistää Star Warsin ja suomalaisen joulupukin. Ehkä tulevaisuudessa Star Wars kuvataan myöskin Lapissa korvatunturilla. Elikkä toiveita on. Elikkä kaikki on kysellyt sitä, että kuka on joulupukin niin kuin isä. Ja tämä T-paita antaa ehkä pieniä vihjeitä siitä, että kuka tämä isä on. Elikkä niin kuin Star Wars saakassa on Darth Vader. Niin voitte miettiä, kuka on joulupukin isä. Sen pituinen satu ja hyvää joulua kaikille. Tässä oli Iltasadun joulupesiaal ja yllätys. Loppu huipentuma. Hyvää joulua ja hyvää yötä kaikille.